Helsingin kaupungin tietokeskuksen erikoistutkija Martti Helminen. Helsingin kaupungin kahdet kasvot -valokuvanäyttely kuvaa pommituksia talvisodan ja jatkosodan ajalta. Näyttely on nyt esillä Kampissa laiturin näyttelytilassa. Voitteko vähän kertoa näistä tauluista enemmän? Näihin liittyy monenlaista mielenkiintoista tarinaa. Monenlaista pääkaupungin tarinaa tosiaan viime sodan ajalta. Eli tässä on näyttelyssä esillä niin talvi- kuin jatkosodankin pommituskuvia. Että tässä on edustava kuva talvisodan pommitustuhoista. Talvisodan pommituksethan alkoivat heti ensimmäisenä päivänä, marraskuun viimeisenä päivänä 1939, ja täysin yllätti nämä pommitukset helsinkiläiset, ja näin olikin sitten paha tuho edessä. Eli yli 90 kaupunkilaista sai surmansa näissä pommituksissa. Näyttelyssä on esillä Fredingerun varrella sijainneen Lutherkirkon tuhot, eli Lutherkirkko oli tuossa vuosikymmenet, nykyisin tosin toimii ravintolana tämä tila. Talvisodan aikana pommitettiin Helsinkiä useampaan otteeseen, ensimmäisenä päivänä pari kertaa, sitten joulukuun alussa, tammikuussa jälleen. Rauhahan tehtiin maaliskuun 13. päivä 40 ja jatkosota syttyi sitten juhannuksen tienoilla kesällä 41. Silloin heti pommitettiin kaupunkia heinäkuussa useampaan otteeseen, erittäin pahoja tuhoja, mutta yksittäisen pommin aiheuttama tuho Helsingissä, mikä on suurin koko sodan aikana, pahin tuho tapahtui marraskuun 8. päivä sunnuntaina 1942. Yksittäinen neuvostokone oli päässyt Helsingin yläpuolelle pilvien suojassa. Siihen aikaan ei ollut vielä tutkia hankittu Saksasta. Saatu hankittua, ne vasta tuli 43 puolella kaupungin puolustuksen tueksi. Ja näin tämä yksittäinen kone havaittiin vasta silloin, kun se oli kaupungin yläpuolella. Ja vasta tuolloin annettiin sitten yleinen hälytys, mikä sitten koituikin tällä kertaa epäonniseksi ratkaisuksi, koska samalla hetkellä kone irrotti pommit, kun läheisestä Iso-Robertin kadun elokuvateatterista lähinnä lapset ja nuorista koostuva yleisö kiiruhti erottajan väestösuojaan, joka oli valmistunut tuohon erottajan niin sanottuun Diana-puistoon. Ja juuri tämä joukko, kun oli tuossa Robertin katujen pikku- ja Iso-Robertin kadun ja Yrjön kadun risteyksessä, pommi putosi keskelle tätä väkijoukkoa. Ja tässä kuvassa näkyy aika traagiset tuhot ja kaiken kaikkiaan tässä yhden pommin aiheuttamassa tuhossa sai surmansa 51 henkilöä. Ja se on todella suurin tuho, mikä toisen maailmansodan pommituksessa Helsingissä tapahtui. Mutta varsinainen koettelmus oli sitten edessä Helsingille niin sanottujen suurpommitusten aikana, koska niitä oli kolme. Helmikuussa 1944 kaupunkia pommitettiin kolmena yönä 10 päivän välein, 16 ja 17, 26 ja 27 helmikuuta. Ja nämä pommitukset on sitten todella Helsingin historiassa suurpommitusten nimellä, koska ne oli niin massiiviset. Ne oli todella nimensä mukaisesti valtavat pommimäärään ja lentokoneiden määrään nähden. Tuhoa tapahtui kaikkialla kaupungissa, joskin ilmatorjunta sitten oli se, joka pelasti kaupungin, ja silloin oli tutkat kaupungin turvana ja erittäin hyvä ilmatorjuntarykmentti 1, joka huolehti Helsingin puolustuksesta. Pahin yksittäinen tuhoalue oli Puuvallila, jossa tuhoutui kymmeniä puutaloja, mutta kaikeksi onneksi vain yksi henkilö sai tässä Vallilan alueella surmansa, koska tämä oli viimeinen suurpommitus silloin helmikuun lopulla, ja kaupunkilaiset oli jo oppinut suojautumaan, lähtemään väestösuojiin silloin, kun hälytys tuli, toisin kuin ensimmäisen pommituksen aikana silloin helmikuun alussa. Tällöin kaupunkilaiset eivät vielä reagoineet yleiseen hälytysmerkkiin, vaan jäivät koteihinsa tai ihmettelemään, että mitähän tästä seuraa, ja näin sitten olikin sen ensimmäisen pommituksen tuhot suurimmat verrattuna toiseen ja kolmanteen. Puuvallissa todella tuhoutui kymmeniä taloja, ja tänä päivänä maisema on siellä hyvin toisenlainen kuin ennen pommituksia. Valtaosan talon paikalla on rakennettu modernia asuintaloja tai sitten siellä on puistoja. Eli kun siellä Puuvallilassa kävelee Inarin tieltä, mistä esimerkiksi tämä kuva on, niin siellä on monen palanen talon paikka on korvattu pienellä puistikolla. Ja että siellä niin kuin
voi aistia sen, että minkälainen tämä puuvali on ennen ollut. Samoin viimeinen pommitus helmikuun lopulla 26.–27. Sen tuhot, jotka todella oli melkoiset, tämä viimeinen kesti koko yön, liki 12 tuntia, illalla alkoi ja aamulla päättyi, niin sen varsinainen sotilaallinen kohde, tai sanotaan, yksi niistä, mikä Neuvostoliittohan väitti pommittaneensa sotilaallisia kohteita, niin sanotaan, että Kaartin kasarmi oli semmoinen sotilaallinen kohde, mikä sitten todellakin tuhoutui viimeisen pommituksen aikana 26.–27. päivä helmikuuta 1944. Eli Kaartin kasarmi, joka oli siis Helsingin vanhoja näitä arkkitehti Engelin suunnittelemia rakennuksia, sai täysosumat varsinkin sen Fabienin kadun puoleinen siipi ja se syttyi tuleen ja siitä tuli levisi varsinaisen päärakennukseen Kasarmitorin laidalla ja niin sitten koko tämä Fabienin kadun puoli ja torin puoleinen vanha kasarmin rakennus tuhoutui. Paloi täysin raunioksi, että ihan vaan ulkoseinät jäi pystyyn. Martti Helminen, kuten huomataan, niin näissä kuvissa on siis tehty kuvamanipulaatio, eli samalta paikalta on kuvattu tai on digitoitu vanha pommituskuva ja sitten samalta paikalta on kuvattu nykypäivän kuva. Nyt kun nämä kuvat on yhdistetty, niin kuinka paljon Helsinki on muuttunut näistä kuvista vai onko ne muuttunut hämmästyttävän vähän? No tässä on hyvä esimerkki, että hämmästyttävän vähän tavallaan just tämä Kaartin kasarmi. Tämä oli pitkään kiistan alainen sitten sodan jälkeen, että mitä tehdä näille raunioille. Kaartin kasarmin kohdalla tehtiin ratkaisu, että Fabienin kadun puoleinen siipirakennus päätettiin purkaa ne rauniot, mutta varsinainen tämä komea vanha kasarmin rakennus torin laidalla, niin siitä kymmenkunta vuotta suorastaan taisteltiin, että mitä tehdä. Ja ne oli todella viimeiset merkittävät rauniot Helsingissä, mitkä oli katukuvassa. Ja siinä nyt tässä kuvassa tulee hyvin ilmi se, että mikä ratkaisu sitten tehtiin 50-luvun puolivälin jälkeen, että päätettiinkin julkisivut entisöidä arkkitehti Engelin aikaiseen asuun, tähän upeaan Empire-asuun. Ja sitten koko sisus tietysti rakennettiin uudelleen, koska talo oli palannut. Ja näin sitten kuva kertoo sen, että tämä täysin pommitettu rakennus julkisivultaan entisöitiin. Näin tehtiin usein Helsingissä. Jos vaan oli mahdollista, niin talo rakennettiin ennalleen. Siinä ennakoitiin jo sitä valtavaa asuntopulaakin, mikä meillä oli sodan jälkeen. Eli jos talo vaan pystyttiin hyödyntämään sen rakenne, niin varsinkin kivitalojen kohdalla juuri näin meneteltiin, niin julkisivut, kaikki se, mikä pystyttiin, niin hyödynnettiin. Ja sitten usein tehtiin niin, että taloa korotettiin vaikka kerroksella tai kahdella, että moni talo on aivan toisen näköinen kuin ennen pommituksia. Että se kaupunkikuvallisesti on hyvin niin kuin muuttunut tämä maisema. Mutta puutalojen kohdalla, niitähän tuhoutui kymmeniä, niin totta kai ne sitten korvattiin uudisrakennuksilla. Tämä näkyy ilmeisesti Kalliossa aika hyvin. Kallion kohdalla Kalliossa tuhoutui paljon puutaloja, myös Etelä-Helsingissä. Vielä viime sotien aikana niin Etelä-Helsingissäkin oli paljon puutaloja Pietarin kadulla, Vuorimiehen kadulla. Pitkin Etelä-Helsinkiä, mikä sai aika moisen pommikuorman osakseen, niin ja mutta just Kallio, Sörnäisten alue Vallila, niin puutalot juuri palopommeista syttyi ja sitten levisivät usein sitten naapuritaloonkin. Että, ja silloin tietysti maisema on toinen, että monen modernin rakennuksen sen 50-luvun talon paikalla, niin se on sodan tuhojen jälkeen rakennettu. Ensin suurpommituksiin perehdyin, kun käynnistyi hanke muistaa näitä suurpommituksia, kun niistä oli lähenemässä 50-vuotistapahtumat ja muistelut, sanotaan näin, että 1994, kun oli lähenemässä todella tämä 50-vuotismuisto, niin Helsingin kaupunki ja Helsingin ilmatorjunta Rykmentti päätti toteuttaa yhdessä näyttelyn, joka toteutettiin sitten Helsingin näyttelytilaan tuonne Esplanadin Jugendsaliin. Ja silloin voi sanoa, että kun tätä näyttelyä yli vuoden valmistelin, niin yhdessä näiden Rykmentin miesten kanssa, niin silloin perehdyin aiheeseen, jokaiseen, absoluut jokaiseen valokuvaan, mitä pommituksesta oli, käytiin läpi ja jokainen kohde erikseen ja voi sanoa, että jokainen lähes pommin tarkkuudella käytiin läpi ja kun tämä näyttely oli niin valtavan
sanotaan suosittu, koska ihmiset ei ollut nähnyt, helsinkiläiset ei ollut nähnyt näitä valokuvia 50 vuoteen. Ne oikeastaan siis suurin osa koskaan näitä kuvia. Ne dokumentointiin aika hyvin heti silloin pommitusten jälkeen, niin ne oli, voin sanoa, ensimmäistä kertaa suurin yleisön nähtävillä. Ja siitä sitten heräsi ajatus, että tämä pitää tehdä myös kirjaksi, ja näin sitten silloin majuri Asa Klugannerin kanssa, joka oli Rykmentistä, niin yhdessä teimme kirjan Helsingin suurpommitukset helmikuussa 1944. Ja se ilmestyi sitten 10 vuotta myöhemmin, eli silloin kun tuli 60 vuotta pommituksesta, niin saatiin kirja aikaiseksi, että se oli oma suuri projektinsa. Ja silloin jälleen kerran omin tarkkuudella käytiin läpi kaikki pommitukset. Ja siitä aihe on tuttu, mutta toki itse olen Helsingissä kasvanut, niin kyllä tässä puhuttiin niin kotona kuin koulussakin, niin kyllä kerrottiin, mitä Helsingissä tapahtui vuonna 1944.